Veljeni Hath oli intialainen katolinen Harald Sidmarich. Intiassa arranged marriage. Se on edelleen 21 stonea century, 85% intialaisista haluaa mennä naimisiin. Äitini suunnitteli koko hääviikon isäni kanssa. Serkkuni saapui 2 viikkoa aikaisemmin auttamaan. Se oli 6 päivän tapahtuma. 1 päivä häiden hyväksymispäivä molemmista kirkoista. Kihlattu iltajuhla. 3 päivää kihlo käydään morsiamen seurakunnan kirkossa. 4 päivää. Önam. Önam on harvest-festivaali. Koska esi-isäni ovat viljelijöitä ja kalastajia, pyydämme heiltä siunausta veljelleni. Tämä on hindukulttuuriseremonia, mutta kaiken uskonnon harjoittama Kerala. Mutta kaikki uskonnot käyttävät tätä perinnettä Keralan hääissä. 5 päivää, Bachelor's Night. Intiassa sen erilainen sulhanen on lukittu taloon, vieraat juhlat koko yön. 6 päivää hääaattona. Vaimoni ja Nish olivat kuolleet viikonloppuna.